Heipä hei, mussut ja mulkut. Pitkästä aikaa Eurotrack-simulaattori parissa. Olen asetanut tänne modin. Meillä kysytään, että mitäs modeja sulla on käytössä, niin tässä heitä näkyy. Suosittelen näitä Jatsykatin, mitäs tulee lause, Jatsykatin modeja. Ne on erittäin monipuolisia, ei siis suuria, niistä tulee paljon kerralla kaikkea tavaraa. Samoin tietenkin ProBotsi ehdottomana lisänä. Ja itse on tämän navigaattorin siirrän tuonne yläkulmaan tuossa modilla, koska sitä ei pysty ainakaan nykyisessä versiossa vielä pelistä itsessään säätää, mutta tulevaisuudessa. Samoin Vovi 100 tökkeli. Tuo modi tietenkin koskee vain niitä pelin alkuperäisiä autoja, että jos on joku modiauto, niin se pitäisi erikseen laittaa se, muuttaa se poviste käsi. Nyt testissä on Mats 54 Dirty, eli joku likainen versio. Katsotaan mitä tapahtuu. Täältä löytyy Renaultin joukosta Mats. Katsotaan mitä sitä voidaan kustomoida. Kyllä, likainen on valmiiksi tämmöisiä näiden, pitäisi enemmänkin ottaa se pelissä näiden ajoneuvojen, eikä semmoisia puhtaan kirkkaita. Hytti on tasan yksi vaihtoehto, maksaa 10 euroa. Alustaja on tasan yksi vaihtoehto, maksaa 10 euroa. Moottoreitakin vaan yksi. 330 heppaa, no se ei hirveän paljon ole. Kaikkia näköjään yksi. Rellun ohjaama. Tämä on kyllä paha miinus. Paha miinus, että on rellun ohjaama. Ja ulkopuolta ei pysty kustamaan mitenkään. Eikö sortti oli päässyt väriin. Tää täytyy kustomit. Aha. Lisää valot tonne. Justiisa. Tämähän on oikein loistavan näköinen laitos. Renkaat voi vaihtaa. Joo, ei tää nyt kuulkaas ollut ihan... Sanoisin, että ei mene jatkoon tämä modi. Kustomoitavat ominaisuudet ovat niin olemattomat, että ja ohjelmakin on väärä. Niin... Kyllä, kyllä. Luulen, että en jatka tämän modin testaansa tämän pidemmälle, koska nyt feilasi tähän alkuun näin pahasti. Mä siis saan mennä nyt pesulle ja miettiä vähän tekosiaan ja parantaa itseään, että tämmöisenään, niin ei ole kyllä kauheasti iloa. En tiedä, saako joku lisämodin myötä tähän lisää nappuloita. Mutta emme tutki tätä asiaa enempää. Eipä hei.